Jes kaikki, mä oon Pakpa ja nyt ois vuorossa kauhu keskiviikon toinen kauhupeli. Do you copy? Ja tässä on vahtitornin kuva, joten I don't know, tää musiikki ei vaikuta yhtään kauhupeliltä eikä tää kuva. Tää näyttää tosi rauhalliselta, mutta let's start ja katsotaan millainen tää on. Do you copy? Okei, eli me ollaan kirjaimisesti täällä tornis. Mikä tuo on? Se joku patteri. Mä en voi hyppiä tai mitään. Mä en voi juosta. Eli mikä idea täällä on? Mikä tää on? Ei nää valot voi laittaa kiinni ja päälle. Okei. Okay. Attention! Vipo on rikki. Sitä pitää ylhäällä. Okei, okay, sitä pitää ylhäällä. No, tämäpä se on mukavaa. Ei, okei, mun pitää kuunnella jotain radiota. Joo, minä vastaan, olen täällä. Hello! Tower 2, this is Tower 4, I copy over. Eli torni 2, tämä on torni 4. Minä vastaan. Eli mun pitää vahtia parkkipaikkoja. Okei, mulla ei mitään haju, mitä pitää tehdä. Täällä on niinku joku kartta. Ai, täällä on jotain tällaisia hirviöitä. Nice. Ei, täällä on tällainen Godman. Sitten täällä on hello? No, hello. Meitsi on täällä, kuka kutsuu? Tämä on pallotorni 4 hour. Sitä seuraa siellä joku. Kuulostaa todella up. Rauhoitu, sinun pitää pysyä rauhallisena missä olet. Okei. Mitä mä voin auttaa, jos mä en tiedä missä sä oot? Okei, mä laitan valot päälle. Sepä auttaa todella paljon. Höplää! Okei. Älä nyt tänne tuu! Pitäis mun pitää tätä auki, jos se juoksee tänne? Vai sun pitää näitä kiinni? Löytääks tänne ilman, että mä pidän kiinni? Aha. Mitä tapahtui? Raikasta ilmaa juoksemista ja se oli virhe. No tule jo tänne! Siis mitä? Eikä sitä jahdat hetkonen? Musta tuntuu siltä, että mä johdatin tänne nyt jonkun hirviön sen sijaan, että mä johdatin tänne ihmisen. Mä en näe mitään. Pitäisikö täällä niinku olla jotain? Mä en tiedä, mitä sun pitää tehdä. Se sanoi jostain jutusta, mutta tää kartta nyt... Hetkinen, missä mä oon tällä kartalla? Oota hetki, mä oon Tower 4. Mä en nyt yhtään tiedä. Ota tuo! Ota oikea tie. Kai. Mä en oo varma. Kai oikea tie. Mä en nimittäin oikein saa selvää, missä sä oot, koska mä en kuunnellut. Mitä tapahtui? Mä en nyt ymmärrä, mitä sä meinasit. Sä sanoit. Mä taisin ohjata sen väärää paikkaa. Mä en voi enää painaa E:tä tässä radios. Teiks mä jotain väärin? Mä näen ehkä jonkun silmät tuolla kaukana. Siellä on joku toranssit valot. Joku puhuu mulle radion kautta siinä. Mä en tiedä, pitäisikö mun käyttää tässä oikein huomiota sille hirviölle, mikä se ikinä olikaan, jos se oli hirviö. Mä en tiedä, mä kuulen kyllä, mutta jos se kaatu puu.
No älä välitä siitä! Mitä tapahtui? Mitä löytyi? Kuulin! Mä en nähny! En mä nähny mitään! Dude, ootko sä hengis? Ootko sä hengis? Mä en usko! Niin mitä? Vai? Kerro missä päin sä olet. Mitä sä näet? Okei. Ei se ois niinku tässä ja tässä. Ja sen pitää päästä tonne alas, eli häp. Ei se on niinku tossa, eli sen pitää menepäs tota leikkiä päin, niin sä löydät reitin tänne. Mä en luottais sinuna muhun. Joo, tehdään näin. Mä en oo yhtään perillä, mihin mä sua juoksutan täällä, mut mä nyt vaan juoksutan sua täällä. Toivon mukaan sä löydät perillekin. Mut sinänsä sä näet sen valon tuolta, niin sun pitäis olla jossain päin tätä järveä täällä, vai? No, I don't know, mitäs täällä on. Onpas ällöttävä lappu. Pitäisikö mun nähdä tästä jotain? Mä en näe. Mä en vois rullata tätä. 8 kadoksissa. Mä en oikeesti näe lukea tuollaista tekstiä, mutta okei. 8 ihmistä on hukassa, mä voin panna... Mä katon nyt! Okei, mä näin silmän! Hello, Otus! Mä en tiedä mikä sä oot tai miten mun pitää saada sut niinku pois täältä. Mut sen mä tiedän, että mä äsken katsoin sitä. Tota, anteeks mitä? Tota, mä sanoisin, että sä et laita ketään juoksemaan. Tää on kauheaa, kun se puhuu sen miehen äänellä. Onks se mies, joka puhuu mulle radios? Mä laitan valon päälle. No kerro vähän. No minne? Okei, ei se olisi niinku tossa nytte. Ei se mei tästä tonne. Eli me ollaan aavistus lähempänä. Eli mikä turn off? Eli meidän pitäisi niinku käskeä se kääntymään, koska muuten se menee kakkoseen. Pitäisi varmaan laittaa toi. Joo, siinä on karhu. Joo, siinä on karhu. Pysy sillä reitillä, niin sä löydät sen. Hyvältä kuulostaa, se taitaa tietää reitin, mutta kun se olio on täällä, niin kannattaako sun sinänsä tulla tänne? Mitäs täällä on? Täällä on kadonnut tällainen Jezina Beaum. Leon S. Bloom. Sitten täällä on jotain 4 tota... Mikä se sana on? Taas! No kun mä en tiedä minne sä oot menos! Mistä mä tiedän minne sä oot menos? Mä en voi puhua sulle mitään. Mä en voi chatata sulle. Siis mistä minä tiedän? Sä lähit sieltä trailta, niin miten mä voin muka sua auttaa? Mä laitan valo päälle. Auttaaks tää sua? Käy kuka? Minä? Mitä? This is so creepy. Mitä tapahtuu? Tää oli omituinen! Joku hirviö hyökkäs uudelleen. 2 uutta kadonnutta tyyppiä taskaan tos. Eli urbaani legenda ei olekaan niin urbaani. Eli meitsi, torninvahtia ja sitten se ärsyttävä sana, kun mä en muista sen suomennosta, se vaeltaja.
katos. Omituinen peli siinä määrin, että mä en missään vaiheessa näe sitä hirviötä. Mä näen vaan sen silmät, enää mä tietenkään tiedä, jos se näkyy tossa ja mä en jostain kumman syystä nähnyt sitä. Mut se olisi paljon coolimpaa, jos olisi vaikka hypännyt siihen parvekkeelle ja kävellyt mua päin. Eikä silleen, että se yhtäkkiä kuuluu tommonen omituinen ääni ja plom! Mä käännyin katsomaan pöytää sen sijaan, että olisi tullut mitään coolia. Onks tossa jotain? Ei, se on juomapullo. Mä katsot, siellä on kun silmät. Toivottavasti te tykkäsitte. Mä oon vähän pihalla vieläkin, koska mun mielestä tää on tosi omituinen. Mutta anyways, muistakaa se Matinapalaa. Sitten tuskanaa, muistakaa painaa nimimerkkiä ja katsoa sieltä 1000+ videota ja tälleen. Mennään taas ensi videolla. Se olisi tältä erää. Moikka!